No niin, pojat. Tänään Rauski sitä kaataa puun. Rauski, me haemme sinulle moottorisahan. Tossahan on yksi pilsneri. Tässä on suuri saha, minkä löysimme. Kyllä minä tuollakin puukkaan. Katsokaas lapset, miten Rauski Pusula on opettanut Hanin hakemaan jäniksiä. Jänis! Nouda! Nouda! Meitä pelottaa. Osaatko varmasti kulkea täällä? Lapset, minä tunnen nämä metsät kuin omat taskuni. Lapset, tässä vaan kaunis puu. Tämän minä kaadan. Nyt menkää kauemmaksi. Tässä on paha järkeä. Rauski, soitammeko ambulanssin? Ette koe saatana soita. Tuokaa minulle pilsneri. Tässä pilsneri. Oh.